Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Tuossa on taas ollut vähän, sanotaanko, mielenkiintoista juttua, kun tämä meidän raja on suljettu nyt sinne joulukuun 13. päivään kaikkialta. Ja sitten, oliko se nyt ensi viikon keskiviikkona, hallitus sitten pohtii siitä, jatketaanko sitä tai mitä tehdään. Nyt kuitenkin tiedetään jo varmasti, että nämä salakuljettajat on ilmoittanut, että 14. päivä joulukuuta sitten edulliseen hintaan pääsee Suomeen. Eli he ovat varautuneet, että rajat avautuvat ja sitten tätä, sanotaan, ihmissalakuljetusta jatketaan. Se, mikä tässä on huolestuttavaa, että mun mielestä tätä ei ole tarpeeksi pohdittu, mitä joukkoa nämä, jotka tänne tulevat. Ensinnäkin varmasti olisi järkevää, että koko tämä turvapaikkaoikeus, joka on vanhentunut juttu, joka on aivan erilaisissa olosuhteissa aikanaan kylmän sodan aikaan luotu, sille ei ole samanlaista käyttöä kuin silloin. Eli kyllä tämä pitäisi olla niin, että jos oltaisiin järkeviä, niin olisi tämmöistä työperäiseen maahanmuuttoon mahdollisuus. Joka tapauksessa se, että sanoo, että tarvitsee turvapaikkaa, niin eihän sen pitäisi merkitä yhtään mitään muuta kuin, että nämä kaikki pitäisi päästä semmoiseen pikakäsittelyyn ja selvät tapaukset karkotetaan ja vaan sitten, jos on erityistä syytä, ruvetaan edes tutkimaan sitä, että voisiko jäädä Suomeen, koska näitä turvattomia maita on loppujen lopuksi niin vähän, ja kaikki nämä, jotka Suomeen päätyvät, käytännössä tulevat jonkun turvallisen maan kautta. Ei ole mitään syytä Suomen erityisesti ottaa heitä. Ja nyt tässä turvapaikkasysteemissä, jossa vaan sanoo, että tarvitsen turvapaikan, niin me ei tiedetä, minkälaisia rikollisia sieltä tulee, minkälaisia mahdollisia jotain terroristeja. Me ei tiedetä ollenkaan, esimerkiksi Venäjä voi hyvinkin soluttaa näiden kautta tämmöisiä desantteja. Tämä on mahdottoman järjetön homma, mahdottoman yksinkertaista. Siis tänne ei tarvitse lähettää erikoisjoukkoja, vaan ihan nämä maahanmuuttajat voidaan, tai nämä turvapaikanhakijat voidaan värvätä siihen, että Suomeen on tuotu näiden venäläisten omistamiin kiinteistöön tai jonnekin tämmöisiä tarvittaessa räjähteitä, aseita, mitä tahansa. Siis tämä koko homma on täysin levälleen. Kun meillä pitäisi suojella infraa, niin me päästetään tänne nuoria miehiä, joidenka todellista taustaa me ei tiedetä. Ja kun ajatellaan, että heille annetaan vaihtoehto, että jos he eivät Suomeen pääse, niin heidät sitten ruvetaan palauttamaan alkuperäiseen maahansa, joka taas varmasti heitä kiskotaan lisää rahaa siitä, tai sitten pannaan Ukrainaan sotimaan, Ukrainaa vastaan. Niin kyllä se voi olla niin, että niitä värvätään myöskin tarvittaessa tekemään jotakin Suomeakin vastaan. Joka tapauksessa niin tämä on hyvin vakava kysymys, ja tätä pitäisi meidän kaikkienkin miettiä ja ennen kaikkea nyt näiden viranomaisten olla tarkkana. Meillä on nyt hyvä hallitus tämmöisiin asioihin, niin nyt ei kannata yhtään olla leväperäisiä. Siis tässä on kokonaisuutena todellakin vakava mahdollisuus, että tänne tulee ihmisiä, jotka ovat terrorismia tukemassa, ovat rikollisia esimerkiksi, tai ovat Venäjän tai jonkun muun maan intressejä ajamassa täällä Suomessa. Nämä mahdollisuudet ovat kuitenkin huolestuttavat. Kiitos teille ja tilatkaa kanava ja pohditaan näitäkin yhdessä. Kiitos paljon. Hei hei!